Tervetuloa analyyttiseen pizzatestiin. Tänään meillä on uhrina Kemin pizzerian Di Maren pizza. Ja pizzana on semmoinen kuin Bosbori. Ja hintaa tälle upealle kiekolle tuli 13,5 euroa. Tämä lukeutuu Di Maren niin sanottuihin erikoispitsoihin. Mutta aletaanpas katselemaan, mitä laatikko sisältää. Ja täällähän meillä on uhri. Laatikossaan nämä ovat muuttuneet. Ei ole Dimmussa ollut ennen tämmöisiä, en ainakaan muista. Ja siitä on kyllä aikaa, kun olen viimeksi hakenut Kemin Di Maresta. Se ei välttämättä ole suosikkipaikkani, mutta ajattelin nyt pitkästä aikaa hakea. Eli tämähän on erikoispizza niin sanotusti, koska tässä on kebabia. Pitääkö meidän vähän laittaa valoa tänne, niin nähdään tämä kohde paremmin. Eli tässähän oli täytteinä kebabliha, ananas, paprika ja aurajuusto. Ja toinen vaihtoehto olisi ollut, että muuten sama, paitsi miinus paprika ja miinus ananas, niin siinä olisi ollut niiden lisällä sitten tomaatti ja vihreä jalapeno. Mutta lähdetään tätä testailemaan ja sitten tuunataan yksi palaa. Mulla on tuossa tämmöstä El Taco Truckin cheese jalapeno sousea, spicy creamy and vegan. Ja tämä on hottia. Tietenkin muitakin mausteita löytyy, mutta laitetaanpas tuohon näitä nyt esille. Siinäpä olisi nyt muita lisukkeita. Eli jallareita pitää aina olla. Tää on aivan uusi, en oo testannut. Tänään ostin. Ja tämäkin on pari päivää sitten ostettu. Ja tämä on tosi hyvä. Semmoinen kebab-kastikemainen fiilis tulee tästä. Tätä voi kyllä suositella. Tässähän oli sitten sinaappihunaaja. Elikkä niistä tulee ja valkosipuulista tulee juurikin se chilimäinen. Ehkä se chilimäinen fiilis, tai jos semmonen garibia-meininki. Joo. Mutta lähdetään pilkkomaan tämä oiva yksilö, niin saadaan testipalasia ottaa. No niin, nyt on pizza viipaloitu, laitettu sliceiksi. Yhteen laitoin sitten jalapenoja ja sitten tätä cheese jalapeno sousea. Niin katsotaan tuo palaa sitten viimeisenä. Ei muuta kuin ääntä kohen. Tämä on ehtinyt vähän jäähtymään. En käytä mikron kautta. Katsotaanpa makua. Kyllä. Ensimmäisenä tulee aurajuuston ja sipulin maku.
Tämä on tämmöistä perus kemi kebappila pizzaa. Ei yllätä, mutta maku on sitä, mitä osaa odottaa. Pizzan koko ehkä on vanhoista hyvistä ajoista pienentynyt ja täytteiden määrä ehkä vähän pienentynyt myös. Mutta asiat olivat paremmin parikymmentä vuotta sitten. Eli ei mikään yllätys, että hinta nousee ja tuotteiden laatu kärsii. Kyllä. Ensimmäinen pala oli sitä, mitä odotin. Katsotaanpa tämä tuunattu setti. Että miltä se tämä maistuu. Hyvältä näyttää. Ai. Tuo soosi on hyvä. Ihana semmonen, onko se cheddar-juuston ja siinäkin on pieni polte. Tietenkin nämä jallarit nyt polttaa enemmän, mutta tälle lähtee suositus. Toimii tosi hyvin pizzankin päällä. Tämähän on varmaan niinkö takoihin suunniteltu, mutta tosi hyvin toimii. Ai että. Kyllä se heti tuo kastike pelastaa tätä hommaa. On hyvä. Sanotaanko, kun näille pitää aina vissiinkin arvosana antaa näissä arvosteluvideoissa, niin 1–5, niin sanotaanko semmonen 3 on ihan 3/5. Mutta soosin kanssa parempi. En ala nostamaan sinne 4. Laitetaan soosin kanssa 3,5/5. Kyllä tuo soosi tekee kuitenkin paljon. Mutta tämä on sitä perushöttöä, mitä Kemin Dimaresta saa pizzapuolelta. Semmoista ihan hyvää darramättöä tämä on. Elikkä. Kaiken kaikkiaan sitä, mitä odotin. Elikkä kyllä tämän syö, mutta ei tämä mitään muita tuntemuksia oikein anna, että perus hyvä. 3,5/5. Ja paikkana oli Kemin Dimare. Ja hintaa 13,5 €.
Peruspizzat siellä on alkaen sitten, olisiko 10,90 vai oliko ne päälle 11, mutta kuitenkin sitten reilusta 10 alkaa ja sieltä saa myös perhepizzaa, kebappeja, hampurilaisia ei tainnut saada ja tähän muuta sitä oli tarjolla. Pizzaa, kebappia ja siinäpä se taisi ollakin. Ei nyt tule mieleen, mutta jos olette menossa käymään Dimareissa, niin ihan hyvä valinta. On huonompiakin. Mutta minäpä jään syöpöttelemään tämän loppuun asti ja palataan sitten uusien videoiden kautta asiaan, mikäli niitä nyt joskus tulee. Mutta tämä nyt on vähän tämmöinen testailuvideo ja mikäpä se on helpompi aloittaa kuin tämmöisellä hyvin yleisellä videolla, eli ruokatestillä. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän. Heippa!